어떻게 하냐고. 어떻게. 따가야. 에라다고 또 내가 왔다. 안 돼. 이리 마. 어떻게 할까? 어떻게 다오고 마이라 다오라 에고 메라와 Monta jo mennyt? Yksi. Kaksi vielä. Että se on ennen käynyt niin paljon. Oon hakannut, ei se ole 9 minuuttia. 9 minuuttia? Niin. Sehän on kauan hakannut. Ja se on tää niin kipeä. Mä vetän ilmaa. Pää ei rupes kääntymään, se on hyvä. Thank you.
ilma. En pysty. Kuntoloppu. Ei riitä kunto. Tulkaa ottaa musta kiinni. Kirjas. 30 sekuntia. Mitä? 25 sekuntia sitten loppuu. Älä tule, että 25 sekuntia. Ei pysty tekemään mitään. Vähän viimeiset sekunnit. Okei. Okay. 10 sekuntia sitten lopetit. Tää on
Joo, ohi. Aska. Tämä on tämä aika kiitos pois. Kovera, sinos.